Hei, minä olen Petru Solerus ja tässä on taas näitä kysy mitä tahansa Petrukselta sarjaa. Semmoinenkin kysymys on tullut, että miksi minä olen mennyt poliisiin, miksi olen ruvennut poliisiksi. Ja sanotaanko näin, että se nyt tuntuu aivan luonnollisimmalta asialta, mutta joskus teinikäisenä se ei ollutkaan niin luonnollista. Ei sitä ajatellut sillä tavalla, että minusta tulee poliisi. En tiedä miksi, mutta 80-luvulla oli vähän erilainen käsitys maailmasta. Ne poliisit oli vaan jotain maailmivaisia ja Hillstrikplussia semmoista. Suomessa poliisia hirveän vähän näkyy yleensä missään, paitsi kaupungilla saattoi muutaman nähdä auton ja ei ne sillä hirveän paljon ollut tekemisissäkään nuorten kanssa. Sellaisten nuorten kanssa, joiden kanssa minä olin tekemisissä, niin ei paljon poliisia ollut tekemisissä. Kävin takemassa passin tai henkilötodistuksen, niin siinä oli sinun, tai aseluva, niin siinä oli sinun kontaktipoliisi. Sitten armeijan käytyäni niin pitkän kauan mukaan, niin sitten rupesin miettimään, että miltä sitä ruveta. Ja erehdyksensä haki yliopisto, enkä onneksi päässyt sinne. Olisin tuhlannut kaikkien muiden aikaa ja omaani siellä. Sitten mietin, että mihin minä hain, ja eräs työpsykologi sanoi, että hae poliisiksi. Minä hain sitten, ja muitakin hakijoita oli 1559, eli 1560 hakija oli silloin vuonna 1997. Minä pääsin sitten sinne, mitä 48 otettiin. Minä pääsin sinne ja olin erittäin ylpeä siitä, olen tänäkin päivänä. Ja poliisin työ ei ollut ollenkaan, oli hyvin paljon sellaista, mitä mä kuvittelin. Siis niin kuin sieltä vaan, että no näinhän se on. Tuli paljon tämmöisiä elämyksiä, että no näinhän se on ja niin poispäin. Mutta sitä en osaa sanoa, että miksi. Miksi juuri poliisiksi. Se vaan tuntui semmoista luontevalta. Luontevalta sen takia, koska olen aina kyennyt olemaan kaikenlaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Eikä se ole tuottanut mulle vaikeuksia ekstrovertin luonteni puolesta, että sanon jotakin ja kysyn jotakin. Jos joku on hiljainen jossakin juhlassa, niin mä menen mielellään sen kanssa porisemaan, koska se voi olla kaikkein mielenkiintoisin ihminen, joka on siellä hiljaa. Sillä voi olla paljon enemmän sanottavaa kuin sillä, joka on kädessä koko ajan puhuu muille. Niin. Ja hyviä yllätyksiä on käynyt tällä tavalla. Mutta poliisin työ, niin siitä sitten tuli minun elämäntyö ja mä tykännyt siitä valtavasti. Ja mä sanon toisessa haastattelussa aikana sanoin, että mitä yhteistä on laulajan työllä, koska sekin on työtä, kaikki työ, josta ihminen saa elinkeinon ja on työtä, ihan kaikki työ. Mitä laulajan hommassa ja työssä ja poliisin työssä on yhteistä, niin niissä on se, että kaikki muutkin osaavat poliisin työtä ja laulajan työtä. Se on aika ihmeellistä. Minulla tekisi mieli mennä sanomaan lääkärille, että teepäs työtäsi oikein. Hyvin useasti poliisille sanotaan näin. Tai laulajalle, että sä laulat väärin sen, jotenkin väärin. Niin ne kaksi asiaa ainakin yhdistää niitä. No muuten ei sitten hirveän paljon. Mutta poliisi on sellainen työ, mikä sopii tietynlaisille luonteille, mutta siellä löytyy paljon herkkiä sieluja, sellaisia, jotka ovat hyvin taiteellisia ja kepäälle päin uskus. Se ei millään tavalla poissulje sinun tahdon lujuuttasi, että osaat iloita kauniista asioista ja olet jopa herkkä. Eikä sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, että kykenetkö sinä toimimaan vaativassa tilanteessa, henkisesti vaativassa, fyysisesti vaativassa tilanteessa, kykenetkö sinä toimimaan siitä huolimatta, että sinulla silmä kostuu jonkun laulun kuullessasi tai jonkun musiikin liikuttamaan. Se on ihmisyyttä. Ei sinne tarvita tunteettomia ihmisiä, kuten kanssa poliisiin. Niin. Mä oon kertonut, että siellä on paljon ihmisiä, jotka arvostaa musiikkia ja runoutta ja kuvataidetta ja monenlaista asiaa. Että se on poikkileikkaus koko kansasta, niin kuin sanotaan. Ja minusta tuntuu, että minä kentällä olen ollut niin pitkään koko uraani.
se tuntui minulle sopivammalta työltä ja yhtään päivää ei ole siitä, että ei olisi tuntunut hienolta.